Huomenta. Sehän on kello 8, teillähän on susipimmet. Ihan susipimmet, kuu tuolla polottaa ja sirpissä ja ei mitään, se on aaton aatto, mikä aatto se nyt on. Huomenna on sitten jouluaatto ja näin, niin tänään pitääkö me vielä tähän pieniä täydennysostoksia. Mittari pitää, tiedähän tuullokki kun perreä, mutta mä mennä tänne. Mä mennä tänne meikäläisen kalavaraasto. Kalavaraasto, saatana. Niin. Pieniä semmosia täydennyksiä osto. Uunin pitää hakkaa semmonen lämpömittari, että näkyy sitten tuo leiviuunin lämpötila. Sitähän muuta on kysytty, että onko sitä kuulunut mitään sitä työpaikasta, kun minä silloin ne potkut sain. No mitäpä sitä kuulus, kun ei sitä jotkut luulla, että semmoista tullut oikeasti syytettä. Ei ne pysty nostamaan minua vasta mitään syytettä. Sillä perusteella, että minä olen ruokatunnilla kuvannut, koska siinä laitoksessa ei ole niin viljavarasta sen mitään salasta. Sinne järjestetään avoimia ovia, asiakkaat kun tullaan sinne. Itse asiassa kun asiakkaat tullut, niin ne asiakkaat on pyörinyt niin se ihan samassa tilassa, missä minäkin olen kuvannut. Ei se mikään salainen laitos ole, missä tehdään niin salaisia juttuja. Vitusta, kun minä tiedän, onko näitä salaisia juttuja, mutta ei se niinku semmonen oo, että siellä on supersalaisia juttuja. Viljan kuivas esimerkiksi, niin se ei ole mikään salainen operaatio. Siihen sop tietoa, kun vähän plärree netti, että miten sitä viljaa kuivattu. Ja laitetaan yhteen pitun kuivuria sillä silleen. Ja se ei vaan edelleenkään maailma ei pyöri niin, että syytteitä pystytään nostelemaan mistä sattuu. Muuten minä olisin jo linnassa, jos niitä pystys. Tai pystyhän niitä nostelemaan, mutta se on eri asia, että johtaako ne mihinkin. Minun kohdalla ne ei ole johtanut. Koska ne syyt on niin naarettavia, mistä niitä koetetaan nostaa, niin nehän naaraa siellä vittu, kun ne nukkoo niitä juttuja tai niitä ilmoituksia. Ja itse asiassa sehän on se viljavaraasto, missä minä olin tässä myyty. Ne möi se. Jotkut yrittäjät osti se. Jotkut muotalousyrittäjät ja tämmöset. Ja itse asiassa nekin yrittäjät on itse julkaissut videota sieltä laitoksesta. Niin salaista siellä on. Se on niin salainen paikka, että siellä jos kuvaa, niin siitä joutuu vankilaan. Semmonen tarina. Semmonen tarina tähän huomoriin. Joo. Siellä on mittaria. Jonkun ajan päästä lähtee kinkku uuni. Tää oot tota laskussa vähän tuo uunin lämpötila tuonne sopivaa. Siellähän on kalaasta ja nyt on kalastajalle tämmönen hankittu. Kun hän vähän kasvaa, niin tämmöisellä pitäisi sitten kalastelemaan. Tämmöisillä nää nostelet kuule hirveitä kaloja. Tämmöisillä nää sitten alat kaloja nostelemaan. Ja tämmönen kaveri, tämmönen unikaveri hankittiin. Tämäkin, tämän kanssa sitten leikit, kun koti se on vähän iso, kasvat siitä. Sitten tämmönen. Tämmönenhän se on. Siellä kuule kun möyrit, niin tuolla kun möyrit kuule, niin onpa kuule mukava. Joo, nyt on kinkku uunissa ja sitten se pitäisi tuossa aamun tunteen olla valaamis. Kato hae. Nyt tuli hae. Hirveä hae. 2 kilon hae tuli. Aamun tuntena sitten niin kinkku valaamisia. Joo. Siellähän makkoo kaverit.
pitää kohta tuossa sauna kuikata tuossa pieliin. Ja, tuota, oho, pieskö multa pieru? Pieskö multa pieru? Katsotaan se piehästä. Saunan tuossa pesaasi. Pesaasi, mitähän tuossa? Olisiko sinne persistä? Olisiko sekin paskaa pinttynyt persen reijästä, mutta en tiedä. Mutta tota... Mitä ei, kun puhun kameralle. Kameralle puhun. Vai, mä kysyn siltä, että mitä? Mikä on syynä tähän minun skitsoiluun täällä? Joo. Ei siinä mitään. Ja sittenhän tietenkin niin tärkeä sanoma nyt on... Kenenkin siltä pääse ulos. Tärkeä sanoma nyt on, kun joulu tullut, niin se on se, että antakaa lapsille raitis joulu. Jouluna kinkkua ja laatikoita ja punaista maetta, juu. Se on ilikkeen varmaan, jos lapset joutuu kahtamaan jotta vitu alkoholisi meininkiä ja tällä, että eihän tuosta kaava, kun telekkarissa sanottiin montako niitä on 40-50 000 tallotta jouluna, missä lapset joutuu näkemään alkoholismia, niin aika surullista. Ja tota, en tiedä. Toivottavasti, että suuri osa ainakin siltä katsojista niin tullut nuoristani näkemään raittiin joulun kotona. Ja iloisen raittiin joulun. Että eipä sitä muuta voi toivoa. Ja kinkun syöntiä. Näin poispäin. No sitten on heti alkuvuodesta, niin vielä tähän voi sanoa, niin pojan risti ja sitten on heti tuossa joulun jälkeen. Onko ne 7. päivähän ne taas olla. Tuota, vahan pojalle nimi. Tai onhan sillä nimiä, mutta ei nyt paljasteta vielä. Sanotaan sitten kun tuota, niihin ajankohtaan on. Siellä äiti pyllä. Etkin sä näytä minua? Mitä? Näynkö minä siellä? No sun laittaa vähän pylly näkyy. Sille nyt ei mahda mitään, että tämä pätkä mennä raakana. Raakana netti. Mutta näihin kuviin ja näihin tulee.